Taas me tehdään nyt täksi ensimmäiseksi niin sanotusti kunnon videoksi, kun eka video oli vaan sellainen, missä me esiteltiin itseämme, niin näitä PFF-haasteita. Tuupas säkin kuvaa. No mutta joo, Matilda, sä voit varmaan sanoa ensimmäisen haasteen. Joo, siis mähän on kirjoittanut ne. Matilda teki meille haasteita, se on ihana. Sä oot. No, ekana on meillä peukkutestelu. Täällä on tommosia kilpailujakin. Niin. Tossa on toi meidän lista, niitä on monta. Joo, no mutta peukkutestelu 3 poikki. Ota yhdestä. 3. Okei. Okei, 2. 2. Joo. N-Y-T nyt. Ei! Olisiko otettu yhdestä? No niin. Keskity. Älä Keskity. Hei. No niin, nyt pakko. N-Y-T nyt. Pistä vaan minun käden vähän paremmin. Minä irtaa kädet. Ei! Yes! Oh my god. Voittaa! Eli tilanne on nyt siis, että hän voitti 2 ja mä voitin 0. Mut joo. Eli seuraava haaste täältä puhelimesta on... Suma mustat sukat. Tää on paha. Se on silleen, että niinku, me molemmat niinku hoitaan suma mustat sukat, kunnes toinen niinku sanoo se väärin tai sitten niinku selkään auramaan. Niin, ja Elle varmaan tiedättekin, kun tosi me hyvä. ollaan niin huono pokka, että... On Matildallakin oikeesti huono pokka. No niin, aloitetaan. N-Y-T. Nyt. Suma mustat sukat, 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 suma mustat sukat. Mä voitin taas! Yes. Nyt joo. Elikkä Seuraava on haaste on... haaste! Ei, siis se on vähän samalla tekniikalla, mutta sanotaan ja sit ei se alkaa nauraa. Joo. Ja siinä ei ole sitä, että niinku sanoo väärin, vaan siinä on vaan niinku. No mutta N, Y, T, nyt. Siis mä voitan tässä, mutta Matilda voittaa suma mustat sukat. Outoa. Joo. Seuraava haaste on... Mikä tässä on se seuraava? Eikö se ole toi? Eikö se ole toi? Eiku on, joo. Eikö se ole toi? Joo, on se. Joo, siis iso lasillinen vettä 10 sekunnissa. Ja lasit on nää. Aika isot, joo. Koska me ollaan juotu jo vähän se. Joo, meille tuli janoa, niin me vaan juotiin. Kato, nämä on näin isot. Siksi me otetaan ne johonkin tohon kohtaan. Niin. Eli mä voin käyttää tätä. Joo. Mä pääs tässä kerran nyt meille. Joo. No, kesäpuu ja me ollaan niinku kesällä sit mä ja Elle, niin me aiotaan tehdä tämmösiä haasteita taas. Niinku kananmunahaasteita ja vesihaasteita ja kaikkea tällaista. Ja niinku jää ja suolahaaste ja tällaista. Mut sitten niinku kesäkuun mä oon Ellen kanssa ja muiden kavereitten, mutta heinäkuussa Italiassa. Melkein koko heinäkuu. Sieltä se Elle tuleekin. Tässä on sun lasi. Ja tässä on mun. Mä laitan sen tähän hetki, jos mä laitan oven kiinni, kun mun sisko on tullut. Tiedätkö mä uskon? No, Että mä voitan. siis niin mäkin. Siis mä uskon niin, että Matilda voittaa. Pistäpä se ajaste. Oi, ajasti. Siis 10 sekas piti juoda tää. No, mehän nähdään tosta. Niin, siis tässä me ei nyt voi näyttää, mutta Aloitetaan 40. Joo. Eli No 50. N, Y, T. Loppu. Yes! Taas! Tiesin, että mä voitan. Tyhjä.
käyn. Mä en tajuu Matilda sua, mä en tajuu sua. Seuraava haaste on... Imitoi lehmää koiran lelu suussa 10 sekuntia. Ja siis tää tarkoittaa sitä, että tää koiran suussa, että kun meillä on koira, Suomen Lapin-koira, ihana, söpö, Beassi, niin silloin on paljon leluja ja luita ja muita tällaisia, mitä koiralla nyt sattuu olemaan. Ja mulla on täällä mun huoneessa just tällainen sopivasti purtu. Ihana majava! Mä voin auttaa. Joo. Elikkä aloita vaikka 50. Okay. Elikkä imitoi lehmää, koirannellu suussa, joka haisee kuolelta ja kaikkea mahdollista. Nyt! Ja nyt! Hyi, nyt mun pitää. Mä aloitan 10 sekan kohdalla. Eli... Nyt! Nyt kunnon ammu! Ja loppu. Sä saatiin purkata lattialla. Moi! No niin. Seuraava haaste. On... Oh my god! Nuolaisen luuta 3 kertaa. Oh my god. Eli mä käyn hakemassa nyt ton luun. No mut, tässä on tää luu. Oh god. Nyt sä aloitat. Joo, 3 kertaa. Hyi. Meppä lähemmäs, ne näkee. Tästä päästä pidetään sit kiinni. Hyi, siis tää haisi ihan pekonille. Se haisee pekonille. Tää on joku pekoniluu. Joo, pekoni. Pilku. Noniin, Se on possua. Nyt. Se on semmonen rasvainen pinta. Tossa on siis mun puolella. Nyt kyllä mä. Tässä mä näytän tästä läheltä. Te varmasti näette. Nami. Nami. Nami tosiaan. Joo, siis me käytiin purskuttamassa äsken suut, koska se oli siis aivan hirveä paha. Tai pekoniluuta, mut... Ja mennään haasteiden parin taas. Seuraava haaste, Matilda. Katsotaan, Elle. No... Pilapuhelu. Mä voin kertoa tästä yhden jutun. Meidän pitää niinku soittaa meidän kaverille ja sanoa ainoastaan, miksi sä soitit mulle? Mulla on paljon parempaa tekemistä tälleen. Ei saa niinku, jos se kysyy jotain muuta, niin pitää niinku, ei saa niinku sanoa vain toin. Niinku silleen esim, että hei, miksi sä soitit mulle? Mulla on paljon parempaa tekemistä. Tälleen näin. No oh my god. No mut mennään ihan just sen pariin. Me valitaan henkilö, kelle me soitetaan. No niin, me ollaan valittu henkilö. Eli me soitetaan Matildan poikaystävälle Konstalle. Me kyllä pelätään, että se tietää tämän, koska se on tosi epäilyttävää, jos tyttöystävä soittaa. Moi siis. Miksi sä soitit? Mulla on paljon parempaa tekemistä. Mutta katsotaan. Tietää Konsta. Mä pistän tän sitten kaiuttimelle. Eli te varmaan kuulette. Laita se ihan tähän lähelle. Ja mä pistän sen lujalle. Noin. Nyt. Konstalle aletaan soittamaan. Nyt kaiutin. Toivottavasti se kuuluu. Voiko se sanoa tai sanoa? Okei. No. Sä sanot, sä soitat. Eikö se vastaa? Vastaa. No, ei se vastaa. Meidän pitää soittaa jollekin muulle.
Ota vielä pikku hetki. Ei se vastaa. No, sit me soitetaan vaikka. Hei, soittaa Melluken Jutalle. Joo, Jutalle. Se on tosi hyvä ystävä. Tossa. Nyt me pistetään kaiuttimen. Sekin saattaa kyllä tietää. Niinpä. Nyt taas kaiuttimelle. Tosi sellaisen. Mä puhun. Joo, se puhut. Hei. Hei. Niin? Miksi sä soitit mulle? Häh? Miksi sä soitit mulle? En mä soittanut sulle. Mulla on paljon parempaa tekemistä. Mulla on paljon parempaa tekemistä. Joo. Miksi sä soitit mulle? En mä sulle soittanut. Mulla on paljon parempaa tekemistä. Joo, hei. Siis Ei aavistanut. sen puhelu. En mä oo soittanut sulle. Aha. No niin. No, oliko se vikahaaste? Oota, mä katon. Kun tässä eräs meille ei ajateltu ottaa niin monta haastetta, että sit jää muillekin kerroille. Joo. Ei ollut muuten muuta tälleen kertaa. Nee. No mutta nähdään taas ensi kerralla. Elikkä moikka!